Haluatko oppia hoitotyön suomea? Tässä videossa seuraamme lähihoitaja Tiinan työvuoroa 10 aidon keskustelun kautta. Aloitetaan aamuraportista. Keskustelu 1. Aamuraportti. Huomenta, Jari. Miten yövuoro meni? Huomenta, Tiina. Yö oli melko rauhallinen. Suurin osa potilaista nukkui hyvin koko yön. Se on hyvä kuulla. Onko jotain erityistä, mitä minun pitäisi tietää? No, potilas 4.3, herra Virtanen, oli vähän levoton. Oliko hänellä kipuja? Ei, mutta hänen verenpaineensa oli koholla. Annoin hänelle lääkärin ohjeen mukaisesti ylimääräisen verenpainelääkkeen kello 3 yöllä. Selvä juttu. Minä mittaan hänen verenpaineensa uudestaan aamutoimien yhteydessä. Hyvä homma. Kaikki tiedot on kirjattu potilastietojärjestelmään. Kiitos kattavasta raportista. Menehän nyt nukkumaan. Kiitos. Mukavaa työvuoroa sinulle. Keskustelu 2. Aamutoimet. Huomenta, herra Virtanen. Kuinka yö sujui? Huomenta. Ihan hyvin. Mutta heräsin yöllä huonoon oloon. Hoitaja Jari kertoikin siitä aamuraportissa. Miltä olo tuntuu nyt? Nyt on jo parempi olo. Kiitos. Minua ei huimaa enää. Hienoa. Mittaan silti sinun verenpaineesi varmuuden vuoksi. Voisitko kääriä hihasi vähän ylemmäs? Totta kai. Tässä näin. Katsotaanpa. Verenpaine on 135 yli 85. Se on ihan hyvä. No sepä huojentavaa. Lähdetäänkö seuraavaksi käymään pesulla? Kyllä. Mennään vain. Tuotko minulle rollaattorin? Tässä, ole hyvä. Nouse hitaasti ylös, ettei sinua ala huimata. Oletko töissä hoitoalalla tai opiskeletko hoitajaksi? Hoitoalan ammattisanaston oppiminen voi olla haastavaa. Siksi loin hoitotyön suomea tehopaketin. Se sisältää tämän videon PDF-oppimateriaalin, A2-B1-tason hoitotyön suomea oppaan ja sairaanhoitajan työhaastatteluoppaan. Linkin tehopakettiin löydät videon kuvauksesta. Palataan nyt Tiinan työvuoroon. Keskustelu 3. Lääkkeiden anto. Aleksi, tuletko minun mukaan jakamaan aamulääkkeitä? Kyllä, tulen mielelläni. Voinko minä antaa lääkkeet potilaille? Et valitettavasti vielä. Opiskelijana et voi vielä itsenäisesti antaa lääkkeitä potilaille. Aivan. Unohdin. Minun täytyy suorittaa lääkehoidon tentit ensin. Juuri niin. Mutta voit tulla seuraamaan ja harjoittelemaan. Tässä on herra Virtasen dosetti. Mitä sinun pitää tarkistaa ennen lääkkeiden antoa? Tarkistan aina potilaan henkilöllisyyden. Sitten tarkistan, että potilaan lääkelista ja dosetti täsmäävät. Tuossa aamun lokerossa on aika monta pilleriä. Kyllä. Siinä on verenpainelääke, kipulääke ja vitamiini. Annetaanko nämä kaikki kerralla? Kyllä.
Nämä otetaan kerralla veden kanssa. Otan lääkekupin ja vesilasin valmiiksi. Mennään sitten potilaan huoneeseen. Keskustelu 4. Omainen soittaa. Tiinan työpuhelin soi. Soittaja on herra Virtasen poika, joka on huolissaan isänsä voinnista. Osasto 3. Lähihoitaja Tiina. Hei, täällä on Mika Virtanen. Isäni Matti Virtanen on siellä teidän osastolla. Hei Mika, onko isäsi antanut luvan, että voin kertoa hänen voinnistaan? Kyllä, hän on antanut luvan. Asia on kirjattu myös potilastietojärjestelmään. Selvä. Tällä näyttääkin olevan valtuutus jakaa tietoa omaisille. Hetkinen, minä avaan isäsi potilastiedot tältä koneelta. Miten isän yö meni? Hän oli yöllä hieman levoton, mutta nyt aamulla vointi on jo parempi. Oliko hänellä kovia kipuja? Ei ollut, mutta verenpaine oli hieman koholla. Mittasin sen juuri äsken aamutoimien yhteydessä, ja nyt se on normaali. Se on huojentava kuulla. Milloin lääkäri käy katsomassa häntä? Lääkärin kierto on yleensä iltapäivällä kello 2 aikoihin. Selvä. Voinko tulla katsomaan isää illalla? Totta kai. Osaston vierailuaika on 5-7. Tervetuloa. Kiitos paljon näistä tiedoista. Moi moi. Eipä kestä. Hei hei. Keskustelu 5. Lääkärin ohjeet. Lääkärin kierto on alkanut. Lääkäri Lauri on juuri käynyt tutkimassa herra Virtasen ja antaa nyt Tiinalle uudet hoito-ohjeet. Tiina, kävin juuri katsomassa potilasta 4.3. Virtanen. Miltä hänen vointinsa vaikutti? Ihan hyvältä, mutta hänen verenpaineensa vaihtelee edelleen hieman. Pitääkö meidän muuttaa hänen lääkitystään? Kyllä, nostetaan aamun verenpainelääkkeen annosta. Uusi annos on 5 milligrammaa kerran päivässä aamuisin. Selvä. Päivitän lääkitystiedot ja jaan uuden annoksen valmiiksi huomisen dosettiin. Hyvä. Kirjaan tämän muutoksen myös potilastietojärjestelmään. Entä tarvitseeko hän vielä säännöllistä kipulääkettä? Ei tarvitse. Kipulääkettä annetaan jatkossa vain tarvittaessa. Kirjaan tämänkin muutoksen potilastietojärjestelmään. Asia selvä. Minä kerron näistä muutoksista iltavuorolle. Kiitos Tiina. Mennään katsomaan seuraavaan potilaan vointia. Keskustelu 6. Kahvitauko. Tiina ja mieskollega Markus istuvat osaston taukotilassa. Tässä keskustelussa kuullaan aitoa, rentoa puhekieltä ja hoitajien käyttämää arkista osastoslangia. Huomaa kontrastit aiempiin muodollisiin dialogeihin. Vihdoin tauko. Mä oon ihan poikki. Älä muuta sano. Tänään on ollut aikamoinen hulina.
Onks sulla vielä paljon hommia ennen vuoron loppua? Ei onneksi. Parit vitaalit pitää mitata ja sit mä voin alkaa tekemään kirjauksia. Okei. Mun pitää vielä laittaa yhdelle potilaalle ringeri tippuun. Ai sille uudelle potilaalle ykköshuoneessa. Joo, se pappa, joka tuli aamulla päivystyksestä. Ihan mukava tyyppi. Voi ei, joku soittaa kutsukelloa taas. Mä voin mennä. Juo sä sun kahvi loppuun rauhassa. Kiitti. Mä tuun kohta auttaa. Keskustelu 7. Haastava tilanne. Potilas soitti kutsukelloa edellisen keskustelun lopussa. Tiina saapuu nopeasti herra Virtasen huoneeseen ja huomaa, että potilas on kaatunut lattialle. Tiina reagoi ammattimaisesti ja nopeasti. Herra Virtanen, mitä tapahtui? Yritin mennä vessaan, mutta jalkani petti alta ja kaaduin. Pysy paikallasi. Älä yritä nousta ylös. Sattuuko johonkin? Oikeaan lonkkaan sattuu todella paljon. Arvioidaan kipu ensin. Asteikolla 0–10. Kuinka kova kipu on? Se on varmaan 8. Millaista kipu on? Onko kipu esimerkiksi pistävää tai jomottavaa? Kipu on pistävää. Ymmärrän. Löytkö pääsi kun kaaduit? En lyönyt. Kaaduin suoraan kyljelleni. Se on hyvä juttu. Pystytkö liikuttamaan varpaitasi? Kyllä pystyn. Mutta jalkaan sattuu heti, jos liikutan sitä. Selvä. Älä liikuta jalkaa enää. Pyydän kollegan tänne avuksi. Markus, tulisitko auttamaan minua? Täällä kävi tapaturma. Keskustelu 8. Puhelinkonsultaatio. Tiina ja Markus varmistivat herra Virtasen turvallisuuden lattialla peittojen ja tyynyjen avulla. Nyt Tiina soittaa päivystävälle lääkärille raportoidakseen tilanteen selkeästi ja ammattimaisesti. Päivystävä lääkäri Lauri Lahtinen. Hei, täällä on lähihoitaja Tiina osastolta 3. Soita liittyen potilaaseen Matti Virtanen. Tilanne on se, että potilas kaatui äsken huoneessaan. Selvä. Mikä on hänen vointinsa nyt? Hän on tajuissaan, eikä lyönyt päätään. Vitaalit ovat normaalit, mutta hän valittaa kovaa kipua oikeassa lonkassa. Kipu on 8 asteikolla 0–10. Hän ei pysty liikuttamaan jalkaa eikä varaamaan sille yhtään painoa. Ymmärrän. Oireet viittaavat lonkkamurtumaan. Miten toimitaan? Tarvitseeko hän lähetteen röntgeniin? Kyllä tarvitsee. Tilatkaa ambulanssi ja siirtäkää hänet tänne päivystykseen. Minä teen sähköisen lähetteen valmiiksi potilastietojärjestelmään. Asia selvä. Minä kirjaan tämän ylös, tilaan ambulanssin ja annan hänelle kipulääkettä ohjeen mukaan. Loistavaa. Erinomainen suunnitelma. Kiitos soitosta. Moikka. Keskustelu 9. Puhelu Matille. Tiina soittaa poikaystävälleen Matille. Herra Virtasen tilanteen takia Tiina joutuu jäämään ylitöihin.
ja heidän yhteiset iltasuunnitelmansa muuttuvat. Tässä keskustelussa kuullaan taas rentoa puhekieltä, jota Tiina käyttää vapaa-ajallaan. Moi kulta. Ootko sä vielä töissä? Moi! En. Mä lähdin just varastolta. Mä oon matkalla kotiin. Nähdäänkö me 6? Siitä mun pitikin soittaa. Täällä osastolla tuli äkillinen tilanne. Voi ei! Mitä tapahtui? Onko kaikki hyvin? Yksi potilas kaatui ja loukkasi lonkkansa. Mun täytyy odottaa ambulanssia ja tehdä siirtoraportti valmiiksi. Kuulostaa vakavalta. Joudutko sä jäämään ylitöihin? Joo, mun vuoro venyy ainakin tunnilla. En mitenkään ehdi meidän treffeille ajoissa. Anna anteeksi. Ei se mitään. Hoida työt rauhassa. Potilaiden terveys on tärkeämpää. Kiitos kun ymmärrät. Siirretäänkö meidän leffailta huomiselle? Sopii oikein hyvin. Tsemppiä loppuvuoroon. Soittele, kun pääset kotiin. Teen niin. Moikka. Keskustelu 10. Vuoron loppu. Tiinan aamuvuoro on vihdoin ohi. Hän antaa suullisen raportin iltavuoroon saapuvalle hoitajalle, Samille. Hei Sami, tervetuloa iltavuoroon. Oletko valmis kuuntelemaan raportin? Moi Tiina. Kyllä vaan, anna tulla. Miten aamuvuoro meni? Muuten ihan hyvin, mutta potilas herra Virtanen siirrettiin päivystykseen. Vai niin? Mitä hänelle tapahtui? Hän kaatui huoneessaan ja lääkäri epäilee lonkkamurtumaa. Ambulanssi haki hänet noin tunti sitten. Voi harmi. Ovatko hänen omaisensa tietoisia asiasta? Kyllä. Soitin hänen pojalleen ja hän lupasi mennä tapaamaan isänsä päivystykseen. Hyvä juttu. Oletko tehnyt kaikki kirjaukset ja siirtoraportin? Kyllä. Kaikki tiedot löytyvät potilastietojärjestelmästä. Tässä on osaston työpuhelin ja lääkehuoneen avaimet. Kiitos Tiina. Mä jatkan tästä. Mene kotiin lepäämään. Kiitos. Rauhallista iltavuoroa. Nähdään taas huomenna. Nähdään. Tiinan vuoro on vihdoin ohi ja sinä opit juuri valtavasti tärkeää hoitotyön sanastoa. Jos haluat ladata PDF-oppimateriaalit ja tukea kanavaa, klikkaa ruudulla tai videon kuvauksessa näkyvää linkkiä. Ja jos haluat nähdä, kuinka Matin ja Tiinan sieniretki meni, katso tämä video tästä. Kiitos, että opiskelet kanssani. Nähdään taas seuraavassa videossa.